Onko nyt hyvä? Joo, hyvä. Joo, meillä tehdään joulutorttuja, vaikka ei joulukaan. Ja kokki kolmonen siinä. Hyvin viehättävässä puvussa. Oi, ei ollutkaan. Nyt meni vähän liian alaa. Mutta torttuista näyttää tulevan hyvää. Hyvä! Oi. Tuota nossas minäkin. No mutta ei se haittaa mitään, vaikka ei joulukaan. Onhan se 10 kuukautta, niin joulu on taas. Jes. No ei aivan 10. Kyllä se on pikkusen yli 10, mutta no. Kyllä tortut maistuu vaikka juhannuksena. Mulle maistuu aina, kun vain olisi joku, joka leipoisi niitä. Loppuun. Nyt mulla on. Tuolla on uusi purkki. Ja sitten kananmunaa voidellaan sitten päältä. Jes! Hyvä! Voit jatkaa. Vielähän sä mut ton auton kautta kävit lopuksi. Unohtunut käydä.